Ja nyt päättää tuoda itse kiekon alueelle ja tuokin komeasti ja tuo kyllä varmasti yhden tämän kauden komeimmista SM-liigamaaleista mitä on nähty. Täysin yksilösuoritus Ville Leskiseltä. Toisesta erästä. Avauserässä molemmille tuomittiin 1-2 minuuttinen. Jan Mikael Järvinen ja sitten Kuusela 1-0. Kristian Kuusela lakaisee kiekon pönttöön ja Tappara menee johtoon. Jan Mikael Järvisen syötöstä ja Kristian Kuusela 1-0. Onko enemmän sääntö kuin poikkeus? Rupeat jotain pelaajaa parjailee. Siellä on ähäkuttia nyt studioon taas äijille. Kuusela painaa sit maaliin, mutta kun tuo Järvisen syöttö on aika mieltä se ensimmäisenä. Yrittää siinä tehdä sen minkä voi, mutta Aaltonen kiekon nappaa ja suojaa hyvin. Suojaa tietysti rohkeastikin viivan tuntumassa alimpana pelaajana. Ja kyllä, oi mikä soolo! Juha-Matti Aaltonen ja tämä hidastuskuva katsotaan kyllä alusta loppuun. Nyt voidaan kelata nauhoja puoli minuuttia taaksepäin ja tällaista on yhden eurooppalaisen parhaan jääkiekkoilijan näytös parhaimmillaan, kun halua ja tahtoa löytyy. Siitä haku, sen ottaa Myttynen haltuun, lähtee haastamaan. Myttynen käyttää rystystä! Matias Myttynen jatkaa upeita suorituksia finaalisarjassa. Aivan monttu auki on myöskin selostamassa Ari Valliin, mitä tekee Matias Myttynen. Tekee 1-1 tasoituksen, kun 4 ja 10 on ottelu toista erää pelattu. Mut lähti hakeen syöttöön pyörähdyksen kautta katsomaan ketään vaffana. Ei ollut ja niin kuin sanoin, jos et tiedä mitä kiekolle tehdä, heitä se maaliin sitten. Sitten yrittää Savinainen lähteä kohti keskialuetta ja pääsee tökkäämään. Peltola tulee hyökkäysalueelle sisään. Jukka Peltola, Henrik Haapala, Savinainen, Peltola! Voi että mikä namu sieltä leivotaan! Ei se, että ratkaistaan ottelu, vaan ratkaistaan se näin nöyryyttävän tylyllä tavalla.